3. On, mennä vaan. Sitten takas ylös. Jussi kans parkour. Uudestaan. No niin. Ei enää. No niin, näytä nyt niinku, nyt kaikki pelit. Oppitunti Mä lapsille. näytän mun oman mallin, katso tätä. No niin. Varo vähän. Kato. Säälittävää. Kato kun mä tuun takas vielä, kato. Kehkälä. Taas säälittävää katsottavaa. Jumala. Jai! Täydellistä. Nyt molemmat vetää samaan aikaan. Ei vedetä enää. Samaan aikaan. Tässä on aikaa. Samaan aikaan. Mua pyörryttää jo. Ei. Mä vaadin. Mua pyörryttää. Jaakko Danieli iskee kovaa, Lannassa vaikuttaa. Kiitos. Kiitos.